Tervetuloa tänne Savonlinnan kiertokävelylle. Ja matkaoppaina teillä on tänään Marja ja Anni. Nyt ollaan täällä Kasinon saarella ja täällä voi ihastella luojan luomaa kaunista ja puhdasta luontoa. Tässä ympärillä avautuu Saimaan vesistö. Ja eikö niin, Marja, että sinä olet nähnyt täällä Saimaan norpankin? Kyllä, se yksi kevät tuolla köllötteli ihanalla rantakalliolla. Raamatussa paljon ylistetään Jumalan luomistyötä, esimerkiksi psalmissa 104. Vuorten rinteille sinä puhkaisit lähteet. Vedet juoksevat puroina ja virtaavat laaksoissa. Ne juottavat kaikki maan eläimet, villiaasitkin saa janonsa sammuttaa. Niiden äärellä asuvat taivaan linnut ja visertävät lehvissä vesien partailla. Sinä juotat vuoret korkeuksien vesillä, ja maa kantaa sinun töittesi hedelmää. Sinä kasvatat ruohon karjaa varten, ja maan kasvit ihmisten viljeltäviksi, että hän saisi leipänsä maasta.